Kypsos 7 on siis hoidettu. Tiesitkö, että tähdetkin kuolevat? Elämän päätös, iloa silmille. Pitkin taivaan kantta vyöryvä valonsäde, joka kuihtuu pois. Mikäli aiomme aloittaa 8, aika olisi suotuunsa 2 ohituksen jälkeen. Satelliitti, tuolla. Mietitkö koskaan, miten pienestä se oli silloin kiinni? Vain pieni lasi erotti tyhjiöstä. Yritän olla muistelematta sitä 3 vuotta. Olemme saavuttaneet puolivälin Crowin. Johtokeskuksesta ilmoitettiin jatkotoimenpiteistä. Edessäsi olevassa kansiossa on tarpeelliset tiedot. Oletko muuten ikinä katsonut tuota tähtiä? Kuinka kaunis tuo näkymä ulkona on? Mikäli saisin valita teoksen seinälleni, se olisi juuri tämä hetki. Nuo kaikki vihreän sävyt ovat juuri nyt kauneimmillaan. Pohjanmaan kautta, puolimatkalle! Sillä tavalla. Kiitoksia kaikesta. Kai ymmärrät, mitä sinä hetkenä tapahtui. Täällä alkaa olla kylmä. Käskyä on noudatettava. Vihreä on pääväreistä punaisin. Tämä toiminta on normaalia matkan aikana. Saamamme tutkimustieto ennakoi, ja olemme varautuneet tähän. Onko siellä kylmä? Saisinko katsoa vielä kerran? Tehtävä on mitä täytyy. Kapseli on valmis. Toivotan hyvää matkaa. Tuo vesi on aivan jäässä. Mieti, kuinka ihmeellisiä asioita säilemmekään jähmettyneiden vesimolekyylien seassa. Niin. Toivon näkeväni vielä sen ohikiitävän vihreän sävyssä kimmeltävän lohkareen. Olemmeko jo sujut? Emme aivan vielä. Oletko valmis lähtemään lämpimään? Ipsos 8. Se on tehtävä. Kun aurinko nousee 2 tunnin päästä, niin jää sulaa. Lupaan sen. Olemme silloin perillä.